Todin. Joo, tässä alkaa jo vähän väsy painaa, kun viiden aikaa on herätty ja mitä se olisi mennyt nukkuun 10:ltä, mitä se olisi ollut 10 aikaan nukkuu 10 jälkeen, niin tässä alkaa jo vähän väsy painaa tossa ja Ihme miestä ollaan katsottu viidennettä kautta ja nyt meillä olisi sitten otetaan tällainen lasi tähän testiin. Onkohan täällä raikasta? Tän nyt kaikki tietää tän Fitzin raikkaan omenasirukan. Tän orgineelin, tän kaikki tietää Applelta tän. Oho, sieltähän jytisee kauheasti. Niin tietää tän orgineelin, dry grinderi, tän tietää Applelta tän. Mutta ei me sitä lähdetä maistamaan, kun me lähdetään nyt raikkaisiin vesiin. Ajateltiin maistaa tällaista. Mä en nyt tällaista maistanut, mä en tiedä mikä tää on. Lähdetään tällaista maistelemaan ja tämmöstä. Aluksi tällaista maisteleen. Että mitä se on? Kaadetaan sitä tuohon lasiseen. Onko tää jotain olutta? Nonni. Ei kai tää nyt oo. Tää on kai tai olutta. Ja haisee taas niin pirun sellaiselle pirun kitkerälle tää haju, että meinaa jo heti tästä oksa lentää niin perkeleesti. Se kuohuaakin näin perkeleesti. Kattokaa nyt mikä kuohu. Niin. Mikä kuohu tässä on? Juman kautta ja kattokaa mitä kuravellia, hyi saamari. Hyi hitto, mitähän tää on? Nyt näyttää epäilyttävältä. Huhhuh. Nyt on epäilyttä. Ja haju on ihan hirveä, ihan hirveä. Vähän saman tyylinen kuin se edellinen olut. Vähän samanlainen kitkerä laimee. Tuli semmonen tämmönen kuin tässä oli. Tässä on volttejakin ihan hyvin. Eli tässä oli voltit on normaalit. Mut silti mä nyt epäilen tätä, että mikä tää on. Onko tää yhtä paha kuin se yksi olut? Ihan täyttä kuraa. Hyi hitto. Mitä? Nyt on kyllä epäilyttävä. Hajukin jo tulee niin pahasti täältä läpi, että huhhuh. Nyt ei ole ainakaan raikkaita vesiä nähnykkää. Nyt voin sanoa, että kyllä nyt jännittää, että kuinka pahasti paskaa lentää tämän jälkeen, kun tällaista on juonut. Kun hajukin jo paljastaa sen, että nyt ollaan syvissä vesissä, eikä missään raikkaiden äärellä. Huhhuh. Joo, täältä se haju tulee. Tää on olutta tää jotain, onks tää joku... Onks tää nyt olutta vai mitä tää on? Kohtuullisesti.fi. Perry malt, ohura malts,
corn malt, wheat malt, vehnä malt, vette malt. Saimaan juomateollisuus. Ahaa. Lukee ainakin tässä, niin kuin, että Saimaan juomateollisuus. Lähdetään nyt maistelemaan, enkä tässä puhuta mistään paskasta. Lähdetään rohkeasti rokan syön. Hyi hitto. Hyi saamari. Oikein. Hyi man kautta. Nyt vetää maha rullalle. Kyllä nyt rullattaa mahaa ja tuntuu, että kohta voi, niin kuin mä sanoinkin, että paska kyllä lentää, kun tän noin juon. Hyi hitto. Kiitoksia vaan lahjoittaneelle, mutta ei on mun mahan. Maha ei tällaisia kestä. Hyi hitto. On kyllä niin kat... Hyi jumalista. Miksi tällaista paskaa pitää markkinoille tumppaa? Raikkaita ne pitää olla. Sellaisia, että sukat pyörii jalassa eikä sellaista, että paskaa lentää. Hyi helvetti. Voin sanoa, että... Nyt voin sanoa, että on kyllä niin... Hyi juman... Kyllä nyt vääntää... Kyllä nyt vetää ihan mahan rullalle. Ihan laimea ja... Hyi hitto! Ei pysty vetää. Ei kerta kaikkiaan ei pysty vetää. Pahoittelen, ei maha mitään. 1/5. Ainoa pisteitä, niin saa tästä tölkin layoutista saa sen 1 pisteen. Muuten ei saa maku mitään. 1/5. En suosittele ostaa. Toi kuluu vessanpönttöön. Kuuluu vessanpönttöön toi. Nyt oli kyllä niin, että Kaikkee ihmiset vaan vetelee naamariin tuollaista paskaa. Sori vaan nyt. Näin sinä meni. Otetaan tästä sitten raikkaampi. No niin, nyt tulee jo raikasta. Ai. Vaikka tää on kuiva, dry, niin tässäkin on semmonen pistelevä maku, kun se on tosi kuiva. Ei ole makeutta, mutta pistelevä maku tässä applessa, tässä fitsissä on tälle pistävyydelle, kuivasuudelle ja pistävyydelle. Mä en aina arvosta sitä, että se pitäisi olla vähän sieltä makuja enemmän, eikä noin saakutin kuiva, sellainen kitkerä. Ja annetaan tälle fitsille 3/5. Mene enemmän kuin toi. Ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä, tähän. Nyt oli tällainen testi tällä kertaa.